It's the rags to riches story. He never had any lessons or anything. I knew he could play the drums. I never knew he could sing. Just stay focused and you'll accomplish it. There's just no turning back when you're... Every label said there's no platform for him, but he won people over. It's just crazy how it all came around. I will never say never. I will fight. You sell out the Garden, you're for real. Justin Bieber, Never Say Never. Only in theaters February 11th. This film is not yet rated. Tulkaa tänne katsomaan, Yllistä joka kuhertaa. Ylli! Knock, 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 knock. Tule sisään. Ja mä tuun. Moi, täällä Yllis. Moi Yllis, mitä sä haluut? No, mä haluaisin vähän harrastaa seksiä sun kanssa. No Yllis, tuu tänne. Mä makaan jo valmiisti. Millä mä aloitan? Millä mä aloitan? No aloita vaikka suihnotolla. Okei. No, oi kun tuntuu hyvälle. Haluatko imeä mun pilloa? No, kyllä mä voisin imeä. Ei niin kovaa. Ei niin kovaa. Mä en halua. Mä en halua. No, Yllis, turpakii. Mä haluun. Mua kiihottaa. No vittu, tuu tänne! Minne se meni? Minne se meni? Mä teen! Vittu huoro! Mä menen kotiin. Joo, Mene pois, mä raiskaan sut!